Tämän jälkeen kehotan niitä arvoisia läsnäolijoita, joilla on jotain huomauttamista väitöskirjan johdosta, pyytämään puheenvuoron kustokselta. Ja selvennyksenä tämä on muodollisia huomautuksia varten. Yleisökysymykset tulevat vielä erikseen tilaisuuden päätyttyä. Ja jos haluatte huomauttaa, niin painakaa sieltä nosta kättä toimintoa, eli raise hand toimintoa käyttäen. Väitöstilaisuus on päättynyt. Ja tässä olikin se muodollinen väitöstilaisuus. Ja jatkamme lyhyen tauon jälkeen yleisökysymyksillä. Kaikki kysymykset ja kommentit ovat erittäin tervetulleita. Ja Ilari, meidän kustoksemme, johtaa puhetta. Joo, pidetään tuommoinen hei 5 minuutin tauko ja palataan sen jälkeen. Sen jälkeen tavoitteena, tarkoituksena on se, että saatte kysyä, mutta samalla myös, jos on, nyt kun ei valitettavasti meillä ole kahvitilaisuutta eikä karonkkaa tänään, niin jos haluaa sanoa myös muutamia sanoja Tapanille ja Atelle, niin se onnistuu pienen tauon jälkeen. Eli pidetään 5 minuuttia taukoa, palataan sen jälkeen paikalle. Kiitoksia.